Tervehdys rakkaat kanavani seurat ja tervetuloa tämän tiistaisen katseluhetken pariin. Mukava nähdä teitä taas siellä. Kuva rajautuu jotenkin hassusti tällä kertaa. Joo, no ei sillä mitään väliä ole. Hyvää tiistaita rakkaat. Mä kävin tänään silmälääkärillä. Vihdoinkin onhan muun muassa uudet rillit, nämä olemassa ovat ollut päässä jotain 5-6 vuotta ja etsinyt aina uusia. En nyt saanut justiin sellaisia rillejä, mitä on etsinyt, mutta aika samaa lukkia jatketaan. Mutta olihan se mukava tietää, että joo, kyllä mulla on näkö vähän huonontunut, jos se selittää, minkä takia välillä vasen silmä vähän tuntuu sumeammalta kuin muut silmäni. Mutta ei mitään. Parin viikon päästä saa uudet rillit ja se on ihan jees juttu. Ei oikeasti mitään muuta sen kummempaa mun elämässä ole tapahtunut. Tai no voisimme tietysti valittaa näistä asioista silleen, että oli rankka viikonloppu, kun lapsella oli nuha ja se ei nukkunut. Mutta minkä takia minä negatiivista ilmapiiriä loisin tälle videolle, koska ne ovat hyvän tuulen videoita. Mennään pelikuulumisiin, koska on jonkin verran kerrottavaa niissä. Pelikuulumisissa voidaan kertoa seuraavanlaisia asioita. Aika vähän on tullut pelattua justiin huonon unitilanteen takia. On pitänyt priorisoida muita asioita, mutta lähinnä, mitä sitten pelasin, niin on ollut näistä Disney Afternoon Collectionia, jonka mä ostin sitten saman tien, kun se julkaistiin. Plekkar neloselle hommasin sen. Ja hyvää sanottavaa mulla on siitä itse kokoelmasta. Mun mielestä tämä 6 pelin kokoelma, mitä se peli sisältää, on ollut erittäin hyvä kattaus. Ja mä tykkään siitä, että pelit on tuotu sellaisinaan kuin ne on aina ollut nykykonsoleilla. Kaikki slowdownit on mukana ja tuntuu, että pelasi autenttista peliä, mutta niitä pelataan sitten kuitenkin tuolla pleikkari nelosella ja iloisten kehysten kanssa. Se nyt toki pitää mainita, että onhan 8-bittisten pelien pelaaminen aivan oma maailmansa verrattuna nykypeleihin. Siis mä olen sanonut sen ennenkin, ja mä olen sanonut ennenkin sen, että mä olen sanonut videoille, että olen sanonut sen ennenkin. Mutta että niin esimerkiksi DuckTales, peli, jolla varmaan kaikki aloittaa tuon kokoelman, se on huippu haastava peli kaiken kaikkiaan. Mulle on se Game Boy-versio ollut se, mitä mä oon pelannut lapsuudessa, ja NES-versio itse asiassa oli sellainen vaan, että joo, että ei mun tarvi pelaista, koska mulla on Game Boy-versio tästä pelistä. No Game Boy-versio taitaa olla aika paljon helpompi kuin tää NES-versio, ja se on kyllä niin kuin ajautunut aikamoiseen tilanteeseen, kun mä rupesin pelaamaan sitä heti saman tien, mä olin se, että niin mitä ihmettä mulle tapahtuu, että niin kyllähän nyt tätä osaan pelata tätä peliä. Niin vaan kuolema korjasi kerta toisensa jälkeen. Muutenkin sitten niin kuin nämä mitä muut pelit mä oon testannut Chip and Dale, Rescue Rangers ja sitten Darkwing Duckia, mutta että, ja Tailspinia. Ja Tailspinissä mä tiesin, että siinä on vähän erilainen fiilis siinä pelissä, kun sitä pelaa. Mutta omanlaisen fiilis kanssa. Ja mä en kuitenkaan ole lannistunut niinkään niistä peleistä. Et ei tullut mitään rage quittiä, että nyt yhtäkkiä heitään peli helkkarin, koska on vihainen omilla kyvyttömyydelleen pelata niitä pelejä. Vaan on tullut sen fiilis, että niin joo, näihin pitää asennoitua eri tavalla ja niitä pitää pelata niin kauan, että oppii nämä kaikki kontorit ja sellaista. Kertaakaan en ole käyttänyt sitä rewind-nappia, mitä se peli tarjoaa kyllä ominaisuudeksi, että niin pystyy kelaamaan taaksepäin, jos mokaa, että niin siihen sen mä oon kieltänyt itseltäni täysin, mutta no joo, hetken aikaa tullaan pelaamaan noita pelejä ja hyvä kokoelma on, isoja kehuja annan sille. Toinen pelikuuluminen on sitten se, että no, mä sitten menin ja ostin sen PlayStation 4 Proon. Sain myytyä mun vanhan pleikkarin. Sain siitä 200 €, jonka jälkeen tämä konsolinetin tarjoama paketti, eli PlayStation 4 ja Horizon Zero Dawn, oli 416 €, niin ei se tuntunut niin pahalta sitten, kun oli saanut vanhan jo myytyä pois. Tässä vaiheessa mulla on hirveästi sanottavaa PlayStation 4 Prosta. Totta kai uusi konsoli on kiva saada. Ja sellaista pitää sanoa, että se mikä mulla on eniten jäänyt mieleen tässä vaiheessa PlayStation 4 Prosta on se, että niin siinä on nämä fyysiset napit ejektille ja poverille. Asioita mä kirjoisin siinä alkuperäisessä, ne hipasunapit mitä oli siinä alkuperäisessä oli kuvottavan pienet ja huomaamattomat ja mä en tykännyt niistä ollenkaan, joten kaikki on hyvin tässä vaiheessa ainakin nappien osalta. Horizon Zero Dawnia en ole saanut vielä aloitettua ja en tiedä koska saan edes aloitettua sitä, mutta mulla on nyt se. Ja totta kai pitää sanoa, että mullahan ei ole 4K-telkkaria, mutta silti mä menin hommaamaan plekkarin, ne on se Proon, koska tuntuu, että
ehkä mä sittenkin voin jäädä jostain paitsi, jos mä en päivitä. No eihän mulla tietenkään mitään mahdollisuutta olisi niin kuin vertailla sille, että miltä tämä peli näyttäisi ilman, että katsoin YouTubesta jotain Digital Foundryn videoita, että niin kattokaa, miltä tämä näyttää paremmalta, kun pelaatte pleikkaneelle Prolla sitä. Eihän tavallinen ihminen huomaa sitä eroa, koska jos ostaa jommankumman. Joku voi sanoa, että turha päivitys, turha ostos. Mutta nyt mulla on se, että kun mä hommaan sitten myöhemmin joskus sen 4K-telkkarin, niin mulla on se Pleikkari 4 Pro. Ja pystyn sitten saamaan vielä parempaa settiä sen avulla ulos. Se on tossa. Ja sitä on käytetty hurjasti Netflixin katsomiseen sitä laitetta. Ja mikäs siinä? Nyt se on mulla ja se tuntuu ihan kivalta, koska mä tiedän, että se kaiveli jonkin verran mua, että mä tiedostin, että niin mulla on vaan tuo vanha ja raihnainen Pleikkari 4, koska ja toisilla voi olla jotain parempaa. Todennäköisesti mä en tule koskaan huomaamaan mitään eroa niiden pelien välillä, miten ne on ne konsoleilla, mutta semmoinen pelaamme vaan on. Sitten mennään tämän viikon videon pääaiheeseen. Silloin kun julkistettiin NES Classic Edition ja jengi oli innoissaan ja halusi sitä kaikki, vaikka kuinka paljon, niin alkoi myös saman tien ne mielipiteet tulla esiin, että hei, kelatkaa, jos ne tekee SNES, eli Super Nintendo-version tästä Classic Editionista, miten siistiä se olisi. Mäkin taisin sanoa se jollain mun videolla, josta mä käsittelin näitä konsoleita aikoinaan. Ja aika pian sen jälkeen sitten, kun oli ilmoitettu, että Nintendo ei enää tee NES Classic Editionia, Eurogamer lähti ilmoittamaan sitten, nyt on Sourses, eli se lähteet sanoi nyt, että niin kyllä Holiday Season 2017 tulisi Super Nintendo Classic Edition. Tämä ei tosiaan niin kuin yllätä mua sinänsä, se on pikemminkin iloinen yllätys, että näin tulee tapahtumaan. Ja totta kai paljon odotuksia sisältyy sitten siihen, kun kuulee tällaisen. Tässä vaiheessa voidaan sanoa luonnollisesti se, että niin, jos te oikeasti haluatte Super Nintendo Classic Editionin, jos ja kun se tulee, niin lähtekää heti ennakkotilaus junaan messiin, kun se on mahdollista vaan saada ennakkotilattua. Mä aion tehdä näin itse ja toivon, että niin on parempi tuuri sitten Super Nintendo Classic Editionin kanssa, kun oli NES Classic Editionin kanssa, jota joudun odottamaan jonkin aikaa, että sain sen itselleni. Onneksi kävi kuitenkin hyvin, että se tuli sitten hommattua oman kokoelmin ja olen todella tyytyväinen. Mä itse asiassa ostin tänään, tilasin eBaystä itselleni kaksi sellaista noin 3 metrin jatkopiuhaa, että mä saan liitettyä sitten pelattua mukavammin sohvalta näitä NES Classic Edition, näitä siis jatkojohtoja näillä lyhyillä ohjainten nauhoille, koska oli se ongelma, että mukana tulevissa ohjaimissa oli todella lyhyt johto, mutta mä tilasin jatkojohdon silleen, että pääsen sitten ehkä mukavammin pelaamaan tätä. Mutta se myös sisältyy, että niin, kun SNES Classic Edition tulee, niin se ei saa olla täysin samanlainen varmaankaan kuin mitä tämä NES Classic Edition oli. Eli yksi niistä korjauksista, mitä toivoisin, mitä tapahtuu, olisi se, että se johdon pituusjuttu korjattaisiin, koska aika moni siitä nuristi. Ja se on ihan ymmärrettävä nurina, koska ei jengi totu, eikä jengi halua pelaa 50-tuumaisen televisiossa edessä naamakiinni ruudussa tällaisia 8-bittisiä pelejä. Se ei vaan näytä hyvältä kenenkään mielestä välttämättä. Itse asiassa mun mielestä se näytti hyvältä. Mähän kehuin, kun mä pääsin pelaamaan sitä. Mä tykkäsin siitä, mutta okei, kaikki, suurin osa ei tykkää siitä. Toiveita lisää on totta kai se, että niin, sitähän ei voi sanoa, mitä Nintendo nyt miettii siellä, kun ne rupeaa kenties tekemään Super Nintendo Classic Editionia. Kaikki tässä vaiheessa on jo täyttä spekulaatiota. Sehän ei ole aikaan varmaa tai kirkossa kuulutettu, että tässä Super Nintendo Classic Editionissa myös tulisi olemaan 30 peliä. Voi olla, että ne ottaa sinne vain 20 peliä. Tai sitten voi ottaa sinne enemmän pelejä. Mitään ei ole varmaa, ei voi koskaan tietää, kun on Nintendosta kyse, että mitä sieltä on tulossa. Mutta kuitenkin kun mä lähden tätä videota tekemään, ja aika monet muutkin on tämän tehneet, ne ovat estimoineet tai arvelleet, että mitä pelejä siellä tulee olemaan, niin totta kai mä lähden mukaan tähän arviokelkkaan tai arvonta. Mä lähden mukaan miettimään sitä, mitä pelejä Super Nintendo Classic Editionissa olisi. Mä oon jakanut nämä pelit 3 alakategoriaan. Ne on varmat, sitten ehkät
ja sitten mun tulispa, eli toiveet, mitä mä toivoisin, että siellä on. Joten aloitetaan käymään läpi pelejä, mitä mä haluaisin nähdä Super Nintendo Classic Editionilla. Mä yritän höpätellä sen verran, että tästä ei tule tylsää luettelua, mutta syökää anteeksi, jos menee luetteloksi. Jos joku on varmaa, niin se on varmaa, että Super Mario World on täällä konsolilla, kotikonsolilla, kun se ilmestyy. Se on niin naimisissa, se Super Nintendo, totta kai naimisissaan Super Marion kanssa, että sen on pakko olla siinä mukana. Se on myös varmaa, että siellä tulee olemaan mukana sellaiset pelit kuin F-Zero, Pilot Wings ja Super Mario Kart. F-Zero, Pilot Wings ja Super Mario Kart, nämä kaikkihan oli sellaisia aikanaan sitä Mode 7 esitteleviä pelejä, eli tätä niin sanottua tekaistua 3D:tä, mitä pystyttiin tekemään nämä Super Nintendo-peleillä. Horisontti pyörii villisti ja kaikkea sellaista. Veikkaan, että nämä kolme peliä on ehdottomasti mukana tällä konsolilla. Sen lisäksi mä pidän aika varmana, että yhtä kaikkein oikein parasta tasoloikka on myös mukana siellä. Eli Donkey Kong Country tulee olemaan siellä. Ja sen mukaan mä myös veikkaan, että Super Metroid, Street Fighter 2, toivottavasti Turbo Edition ja Super Punch-Out sekä Link to the Past olisi varmasti mukana Super Nintendo Classic Edition julkaisussa. Donkey Kong Country, kuten sanoin, yksi kaikkein oikein parempi tasoloikka. Super Metroid, yksi kaikkein oikein parempia pelejä kuulemma. Peli, joka mulla edelleen on pelaamatta, vaikka se on mulla Wii U:llakin ostettuna, taisi olla Wiilläkin ostettuna Virtua Consolesta. Street Fighter 2, etenkin sitä Turbo Editionia mä toivon, koska se peli oli mulle se, jonka avulla mä rakastuin Street Fighter 2, ja se oli se, minkä Broidi oli ostanut ekana, ja se on mulle se Street Fighter 2-peli. Punch-Out oli jo NES Classic Editionillä, joten Super Punch-Out on aika looginen, että se voisi tulla tälle toisellekin konsolille sitten. Samoin kuin Link to the Past, Zeldoja oli jo kaksin kappalein NES Classic Editionilla, joten minkä takia yhtä kaikkein oikein parhaan peli, miksi yksi kaikkein parhaista peleistä jättäisin pois täältä. Ne on aika helppoja valintoja ja ei tarvitse paljon seurata pelibisnestä tietää, minkä takia ne pitäisi olla mukana. Mutta sitten mennään jännempiin kohtiin, jotka mä sanoisin, että on sitä ehkä-kategoriaa. Ensimmäisenä ehkä-listalla mulla on Mortal Kombat 2. Eli Street Fighter 2 ja Mortal Kombat käyvät kovaa tappelua 90-luvulla siitä, että kumpi olisi kovempi tappelupeli. Luonnollisesti Mortal Kombat oli kova haastaja, mutta Mortal Kombat 2 ennen kaikkea oli se, joka teki vielä pelisarjasta vielä paremman. Sen takia mä oletan, että Mortal Kombat 2 olisi näyttämässä tällä kokoelmalla sitä, mitä oli taistelupelit sen toisen pelisarjan puolesta. Ja tutustuttaisi uudet lapset tähän verihurmeiseen meininkin. Mortal Kombat 2 oli tosiaan veri jo mukana Super Nintendolla. Ehkä pinossa on mun mielestä myös Donkey Kong Countryn jatko-osat. Mä en tiedä, rupesiko ne laittamaan, jos on 30 paikkaa peleillä, niin rupesiko ne laittamaan vain yhtä, vai laittaisiko ne peräti kaikki kolme Donkey Kong Countrya sitten tolle kokoelmalle. Henkilökohtaisesti mä oon sitä mieltä, että se paras on kuitenkin se alkuperäinen, eli Donkey Kong Country. Mä nostan jatko-osista. Mä en ole koskaan niin paljon tykännyt, vaikka nekin on aivan loistavia pelejä. En mä voi sanoa loistavia pelejä, ne on mun mielestä hyviä pelejä, mutta ne ei ole sitä tunnelmaa saavuttanut ikinä. Ei musiikkien eikä minkään puolesta mun oma mielipiteeni. Se jotenkin sitten mun rupesi pelottaa myös, että pystyisikö ne laittamaan sen Castlevania 4, eli Super Castlevanian tälle kokoelmalle. Luulen, että kyllä se siellä olisi. Mutta mulla on sellainen ainakin, kun mä mietin itse Super Nintendo-pelejä, niin mä pidän henkilökohtaisesti Castlevania, Super Castlevania vielä korkeammalla siellä kuin esimerkiksi Super Metroidia. Sen lisäksi myös mä pidän, että Castlevania on suositumpi pelisarja kuin Metroid, joten mä oletan, että Metroid halutaan vaan laittaa sinne messiin, koska se tällä hetkellä on vähän siinä jamassa, että jengi vaan janosena haluaa jotain Metroidia. Castlevania on omanlaisensa pelisarja ja Super Castlevania on yksi rakastumpia pelejä, mitä Super Nintendolla on, mutta rakastanko Nintendosta niin paljon, että ne antaisi sen ilmaiseksi tämän konsolin mukana kaikille. Sitä ei voi tietää. Lisää tappelupelejä varmasti on tällä konsolilla. Näistä mun itse asiassa arvuuttelen, että mitä pelejä tällä olisi tällä konsolilla, niin mulla ei ole yhtään urheilupeliä tässä messissä. Veikkaan, että niitäkin kyllä tulee olemaan, koska olihan Nessipelissäkin
Tecmo Bowl, vai mitä siellä oli. Mutta että niin tappelupelejä mulla on jo kolmas tässä listalla. Eli mä veikkaan, että Final Fight. Jos ei Mortal Kombat ole siellä, niin sitten veikkaan, että Final Fight siellä ainakin on antamassa lisää tappelupelimeininkiä kotisohville. Final Fight on vasta, se ei koskaan ollut mun mielestä semmoinen peli, eikä muutenkaan tuollaiset hack and slash. No, joku sellaiset pelit, jossa vaan kävellään ja murjotaan, ne on aina mulle vähän sellaisia, että niin mä en oikein näistä dikkaa. Niin, tota, niin, mutta Final Fight, kun mä näin sen ekan kerran, niin se teki mun helkkarimoisen vaikutuksen, koska ne hahmot oli isoja ja etenkin tää isolihaksas pormestari henkseleissä ja oman paita oli tosi vaikuttavan näköinen ilmestys. Niin kyllä mä voisin ehkä Final Fightia haluta vähän kokeilla, mutta just niin pari levelillä verran vaan. Myös 90-luvulla oli shoot-mappien kulta-aikaa, eli shmappien, eli sen, että avaruusalus lentää ruudulla ja tuota niin ammutaan vastaan tulevia ihan hitsisti. Joten mä oletan, että siellä voisi olla joko Super R-Type tai mahdollisesti se kuuluisa tosi surkean kannen jenkeistä omalla Phalanx-peli messissä. Joku tuollainen avaruuslentelyammuskelu varmasti on siellä mukana. Voin pistää siitä vaikka ison pääni pantiksi. Mutta se, mikä niin kuin, valitettavasti sitten putoaa tonne ehkä-kategoriaan, että niin kaksi erittäin kuuluisaa Nintendo-peliä mahdollisesti ei tule olemaan siellä. Tai sitten ehkä ne on. Koska Super Mario World 2, Yoshi's Island ja Star Fox, ne kummatkin käytti Super FX-chippiä sisällään. Ja ilmeisesti tämän Super FX-chipin patentti on vanhentunut, ja siinä tokoillaan kiistakapuna on silleen niin kuin limbossa. Eli Nintendolla ei käytännössä ole lupaa julkaista Super Mario World 2, Yoshi's Islandia tai Star Foxia omilla alustoillaan tällä hetkellä. Saako Super FX-chip kiista sitten ikinä selvitystä, kyllä varmaan joskus, mutta ehtiikö se mukaan potentiaalisen Super Nintendo Classic Editioniin? Sitä on vaikea sanoa ja sen takia nämä pelit on mulla ehkä kansiossa täällä. Viimeisenä mun ehkä-listalla löytyy peli, jonka mä haluaisin taas kerran omistaa. Mä oon ostanut sen Wiille Virtual Consolesta, mutta en ole koskaan pelannut sitä loppuun, mutta Super Mario RPG olisi sellainen peli, joka olisi tärkeä olla mukana tässä kokoelmassa. Se vei Super Marion ihan uudelle uralle ja hurmasi uuden pelaajakunnan huumorillaan ja vuoropohjaisella taistelullaan. Mä uskoisin, että jos se tulisi SNES Classic Editioniin, mä pelasin sen vihdoinkin kunnolla läpi ja pystyisin kokemaan sen, mitä se on ollut niin monille tuhansille, kymmenille tuhansille pelaajille. Sitten päästään mun tulispa-listan pariin. Eli tällä listalla on niitä pelejä, joita mä toivoisin näkeväni potentiaalisella Super Nintendo Classic Editionilla. Mä haluaisin nähdä sillä kaksi kaikkien aikojen parasta RPG-peliä, mitä on tehty. Ensimmäinen niistä on Chrono Trigger. Tää aikaseikkailu on kerännyt paljon mainetta. Mä en ole koskaan sitä pelannut. Siitähän taitaa olla jonkinlainen päivitys DS-versionakin, mutta että niin, mieluummin mä pelasin sitä kunnon Super Nintendo-versiona ja kenties just siinä tällä konsolilla. Se toinen roolipeli, mitä voisin kanssa pelata, on Earthbound. Eli Earthbound oli peli, jota niin pitkään odotettiin, että se on ilmestynyt Virtual Consoleen, ja sitten kun se viimein ilmestyi, se ilmestyi 3DS Virtual Consoleen, eikä siis isommille konsoleille ollenkaan. Earthboundin ympärille on kerääntynyt paljon kanssa sellaista legendaa ja hohkua ja auraa, että niin se olisi pakko pelattava, ja kyllähän mä sitä hyvää on kuullut, muun muassa Purmoisen Pasi, joka sen pelasi läpi, että niin, kyllä se olisi sellainen koettava peli, ja se nostaisi Super Nintendo Classic Edition arvoa, jos tämmöinen haluttu nimike olisi toinenkin siellä mukana, Chrono Trigger olisi se toinen. Pientä toiveajattelua lienee se, että niin Super Mario All Stars tulisi tälle konsolille, koska Super Mario World siellä varmana on. Mutta Super Mario All-Stars aikoinaan tarvittiin julkaista kahteen kertaan. Ekalla kerralla siinä pelissä oli mukana Super Mario Bros., Super Mario Bros. 2, Super Mario Bros. 3 ja sitten se Lost Levels. Mutta myöhemmin sen mukana myytiin myös Super Mario Worldia mun muistaakseni. Eli tuota niin, jos Nintendo olisi oikein kiva, niin ne laittaisi sen Super Mario All-Stars-version, joka sisältäisi nämä kaikki 5 peliä sitten. Ja sitten ne jäätäisi vaan siihen Super Mario Worldiin. Koska mun mielestä niin hyviä pelejä kuin ne Super Mariot onkin, niin ne on mun mielestä vielä kivempiä ja parempia pelattavia All-Stars-versiona. Se 16-bittinen lihotus, mitä tehtiin näille peleille, näyttää tosi hyvältä vielä tänä päivänäkin.
Puzzle-pelejä mulla ei ole ollut mun listaa tässä vaiheessa vielä yhtään, joten jos mä yhden puzzle-pelin haluaisin tälle kokoelmalle, niin se olisi peli nimeltä Tetris Attack. Tetris Attack-nimi viittaa totta kai Tetrikseen, ja sillä ei periaatteessa mun mielestä ole mitään tekemistä siis Tetrikseen kanssa. Se nimi on vaan liitetty siihen, koska Tetris-sana kertoo kuluttajalle niin paljon, jos tietää, että nyt on kyseessä palikkapeli. Mutta oikeastaan pelin nimen alta löytyy Yoshi-teemainen palikoiden siirtelypeli, joka on erittäin, erittäin hyvä. Yksi mun lempi Super Nintendo-pelejä kautta aikain. Vuokrasin sen monta kertaa videovuokraamasta ihan vaan huonotakseni taitoisen parissa. Sen lisäksi se peli sisältää aivan mahtavan soundtrackin, jota kannattaa kuunnella ihan pelaamattakin. NES Classic Edition saatiin yksi Mega Man-peli, se oli Mega Man 2. Se riitti. Mega Man 2 on koko Mega Man-pelisarjan paras peli. Mutta Super Nintendo oli Mega Man X. Ja mä haluaisin Mega Man X:n tälle Super Nintendo-kokoelmalle sitten. Mulle ei merkkaa ne X, Mega Man X-pelisarjan muut jatko-osat, koska mulle Mega Man X on ollut aina se ärsyttävä nimike, josta mä en ole ikinä pärjännyt. Mutta silti mä arvoisin sitä kaikkea, mitä se peli teki. Se näytti hyvältä, se toi lisää haastavuutta ja uusia kivoja pomoja. Se riittää mulle. Mega Man X olisi tosi kiva nähdä tällä konsolilla. Ne pari muuta peliä, mitä mä toivoisin, että olisi tällä laitteella, oli, mä toivon kai mun rallipelijaksossa puhuin Rock'n'Roll Racingista, ja sitä peliä mä haluaisin pelata tosi paljon. Tuskin saadaan sitä peliä Super Nintendo Classic Edition, koska siinähän näitä lisensoitua musiikkia oli näitä 16-bittisiä versioita Paranoidista ja monista muista heavy-klassikoista. Vähän luulen, että se voi estää sitä peliä tulemasta jakeluun tätä kautta. Varmaan oikeustekijä, tekijänoikeusmaksut voisi olla vähän hurjia tällaisessa tapauksessa. Mutta jos ei Rock'n'Roll Racingia, niin voisi laittaa edes Earthworm Jimin sinne. Eli Earthworm Jim on yksi klassisimpia myöskin tasaloikkeja, mitä on Super Nintendolla koskaan nähty. Ja sitä pelasin erittäin mielelläni ja se teki vaikutuksen grafiikoillaan ja tekee vieläkin vaikutuksen grafiikoillaan, kun sitä pelailee vaikka Retron Vitosen kautta. Upea peli ja olisi hienoa pelata se vihdoin läpi, koska aina on kuollut siihen sukelluskellovaiheeseen. Jostain syystä mä en ikinä vaan oppinut sitä patternia, että miten sitä piti sukeltaa sen kanssa. Näin. Nyt meni tää luettelujakso päätökseen. Mulla meni jo tuossa välissä Otto ja Ketuille ja mä oon pahalla päällä, joten pahoittelut siitä, että tuntui vähän kiirehdityltä sitten tämä viimeinen osio, mutta sellaista se joskus on. Kiitos kun katsoitte, että mitä pelejä te haluaisitte nähdä Super Nintendo Classic Editionilla, jos sellainen tulee, vai oletteko te vihaisia Nintendolle ja olette, että niin grrr, minä en osta mitään, koska he ovat typeriä ja eivät julkaise tarpeeksi konsoleitaan. Kertokaa se mulle, jutellaan siitä jossain muissa merkeissä sitten. Minä rakastan teitä.